Moi kaikki! Nyt mä teen tässä, tai siis täällä on Wolf Girl, ja mä teen tässä ton Merenneito Lisko LPSin. Ja nyt mä näytän mitä siihen tarvii. Te tarvitte siihen liskon, jonkunlaisen liskon, merenneidon pyrstön, 2 aitoa tai tekosimpukkaa, kuumaliimapyssyn liimaa, jos siis siinä ei oo. Ja sitten tietysti itse kuumaliimapyssyn, ja ei kun tekee. Sillä välin kun tuo kuumaliimapyssy kuumentaa liimaa, niin mä esittelen teille mun muokattuja petsejä. Tässä on mun seisovakissa. Tämmönen kiva, ihan uusi. Sitten on tämmönen Prinsessa Luna koiraversiona. Siinä on kuutos kuumaliimalla kiinnitetty ja niin. Tää on ihana. Mutta mun pitää varmaan... Niin joo, ja mulla on tämmönen kiva. Sitten pitää nyt vaan aloittaa tuo. No niin, eli nyt laitetaan liimaa tonne pyrstön sisälle. Tää on sika tiukka, tää. Noin. Pitää olla tosi nopea. Eiku, oi juma. Noin, mä sain sen. Nyt siinä on pyrstö. Tadaa, sillä on pyrstö, jei. Sitten simpukot. Pitää yrittää olla niinku nopea. Oho. Koska siis se liima kuivuu 30 sekunnissa. Tai että se on niinku kuiva. Tai no, ihan sama. Oho, tuo mun simpukka meni rikki. Oh my gosh. Apua. Mulla loppuu kuvausaika. No niin. Quickly, please. No niin. Valmis! Tadaa! Ihanaa! Moikka!